Se on morjesta. Nyt lähdetään Trains in World 2 pariin. Hetkonen, unlock doors. Tää taas toi. Vaihde jo tonne. Taas toi tuolta ja... Toi päälle, noin. Tuon ovet kiinni. Mitä hetkonen? 30 sekkaa venaillaan vielä. Ui, ei, mitä mä teen, mitä mä teen? Siinä olikin alamäki. Lähdetään. Eteenpäin. Eli nyt me saadaan lähteä menemään tästä varovasti etenemään, vaikka siinä punaiset palaakin. Ja viimeksi mulla oli tosissaan se resoluutio tästä pelistä tippunut, nyt mulla on se 4K-resoluutio ultra-asetuksella. Nyt esimerkiksi on mittaristot huomattavasti tarkemmat. Nyt täytyy vaan sitten... Täällä meillä tulee... Joo, nyt tulee vihreät. Nyt eikö hetkonen. On meillä edelleen tossa... Eiks oikein puolimaista ne, mitkä meitä koskettaa? Eli se olisi tää punavalkoinen tässä. Ehkäpä. Sitten täytyy ottaa vaihde. Noin. Taas muista yhtään, millainen tää systeemi on, kun on niin kauan aikaa, kun on pelannut viimeksi. Niin kuin mitään näitä junapelejä. Taas kaasu pois. Laitetaan kolmoselle. Onks tää nyt sitten... Oliks ne sitten täällä vasemmalla puolella kuitenkin? Kato, vihreä valo nyt meille on sitten.
Nyt meidän olisi pitänyt olla jo pysähtynyt tuolla. Okei. Okay. Nyt se, että mun täytyisi olla kolmonen päällä, ei riitä niinku vääntö vai mikä tässä on? Tää kyllä taas niin monennäköisiä valoja tuolla, että mä en suoraan sanottuna tiedä mitkä on mulle. Tuossa on vihreä keltainen, eli mä luulisin, että se jotenkin koskettaisi kyllä meikäläistä. Tämä menty ihan tarpeeksi pitkälle, mutta se haittaa. Sitten otetaan vaihde ykköselle. Joku jopa tulee. Musta tuntuu, ettei toi turvahärdeli ainakaan kyllä toimi. Nyt menee kierrokset tappiin, niin pienennetään, ottaa kakkonen. Meillä on vihreät. No väkisinkin nyt meidän noi mitkä tossa on päällä. Nyt menee kierrokset taas ihan tappiin, niin sitten otetaan kolmonen. Morjesta, morjesta, kaveri. Siinä oli taas keltaista. Sitten lähdetään rullailemaan. Kohtuu nihkeet nää. Jarrut kyllä. Mä nyt saan ton... Mä haluan noin turvasysteemit jostain käyttöön, mutta kun mä en tiedä, että mikä niinku... Mistä se laitetaan? Hetkinen, onko se täällä?
lähdetään taas liikenteeseen. Vitsi, tää on jotenkin tää vaihteen vaihtaminen jotenkin hankala vaan oppii. Näköjään vaihdan tuolla neloselle vaan niinku liian aikaisin. Nyt me mennään tuolta yli. Nyt laitetaan nelonen. Nyt siinä on nyt unisolated. Eli nyt mulla on se pois käytöstä. En mä nyt tajua. Kun sinne ei tuu sitä, kun mä painan samaa nappia niin uudestaan, niin en käsitä. Ei muuten tullut ollenkaan taas katsottua noita opasteita, että kohta täytyy alkaa jarrutteleekin. Siitä alkoi 50 rajoitus. No ja semmoista nopeusrajoitukset, ne jää kyllä niin äkkiin huomaamatta, että se on parempi. Parempi kuin ne pitää tuolla ruudulla päällä, mutta mulla ei nyt kertaakaan tullut tota ilmoitusta tosta, että pitäis noita nappeja painella, niin kuolleen kuljettajan kytkin vai mikä onkaan, niin mä en oikein tiedä, onko mulla se päällä vaan pois, kun toi teksti jää tonne ruudulle. Laitas nyt. Ei, kun se ei sano tuolla mitään. Muista mikä se näppäin on, ja mulla on tuohon Stream Deckiin se vaan laitettu. Ja okei, nyt on vihreä punainen. Voi vitsit, kun mä en muista näistä. No, otetaan tuo kaasu jo pois kokonaan.
rullaillaan tässä nyt niinku... No, tässä on kyllä ylämäkeä, mutta... Ei oo mun juttu, tää jarruttaminen kyllä nyt. Nyt jäätiin sit taas vaunun päälle. Nyt katsoa nopeasti tänne. Täällä jotain näitä keräiltäviä juttuja. Onhan siinä joku yksi ainakin. Kiinni ja jarrut vapautetaan ja taas lähdetään ja otetaan tästäkin ikkuna. Eli se on jotenkin niinku ton. Eli nyt kun me mennään, tuolla lukee up. Noin. Nyt vedetään kaasu pois. Tää on kolmonen. Ja nyt kun se menee ton toisen viivan alle, niin... Okei. Se on selkeä homma. Tossa se kytki. Wow, nyt täällä on keltaisella. Todella rajusti. Ohi asemasta. Ei oo todellista. Mä häsläsin. Mikä mahtaa olla edellinen checkpointti? Toinen tohon. Eli nyt meillä pitäisi olla ainakin se
se tota päällä toi, että täytyy ilmoitella. Keskittyisi noihin valoihin ja vähän noihin etäisyyksiinkin. Nyt palaa vielä ainakin vihreätä valoa. Ja kyllä siis tämä näyttää ihan älyttömästi paremmalta kuin se TrainSim 2000 tai Train Simulator 2021. Ja pyörii ihan älyttömästi paremmin, vaikka saman firman tekele. Kyllä tää niinku TrainSim World 2 on ihan selkeästi nyt niinku paras. Okei, eli tää tuli tää. Tuli tää 15 rajoitus, minkä mä missasin. Mä missasin sen viimeksi, nyt mä missasin taas. Aikataulusta ollaan myöhässä kyllä nyt koko ajan, mutta se nyt ei periaatteessa haittaa. Joo, eli täällä on nyt punainen, niin toi nyt ei haittaa. Mä luulen, että sieltä tulee joku juna vastaan. Tää sitten tosta nyt taas. Tonne tommonen ja päästäänkö täältä jonnekin? Unlock doors, mitä? Mä avasin. Opet. Siellä on nyt punaiset edessä, ettei me voida tästä kuitenkaan mennä mihinkään. Tässä näyttää ei, mistä me päästiin karttaan.
No ei siellä kyllä ketään missään mee. No road available, ei me voida mennä. Aha. Nyt se lävähti vihreäksi siinä vaiheessa. Kun... Laitettiin ovi kiinni, okei. Okay. Toi nyt niinku kummalle. Mä en ainakaan näe täällä nyt yhtään mitään. Tuon mä saan noi valot päälle. Varmaan jotkut ihan niinku valot olis tohon tunnelinkin varten ollut, mutta en tiedä yhtään mistä semmoset saa päälle. Nyt on parempi alkaa jo himmailemaan. Ollaan jo pari minuuttia aikataulusta myöhässä. Tän kanssa on vaan tää jarruttaminen todella hankalaa, kun tuntuu, että se ei vaan pysähdy, se menee ja menee. Mut sit kun se menee siihen sanotaan alle 20, niin sit se pysähtyykin.
sitä laittamassa sitä. Mä näin, että täällä oli joku tommonen mainos. Sieltä saisi hyvin sandwichejä ainakin. Miks täällä jotain muuta? Ei, ei viitti lähteä noin kauas ne seikkailemaan sentään. Hyvä kun ehditään tännekään nyt takas. Eikö ehditäkään? Miksi se mene siitä? No mitä hittoa? Oho, mä oon laittanut ovi lukkoon. Menikö ne itsestään? Niin. Greenfieldi on sitten seuraavana. Tääkin on aikamoista ollut kyllä, kun tämmösten vaihteiden kanssa joutuu kikkailemaan, niin aikamoista touhuu. Siis hetkinen, vedetäänkö me tonne asti? Herra Jumala, tää kestää kauan. Taas tossa jo mailin päässä, niin mä luulen, että mä heitän jarrun kaasun pois päältä. Ja nyt ollaan muuten jo 3 minuuttia, myös minuutti tuli taas ekstraa tossa. Ei täällä ihan kauheasti muuta liikennettä kyllä nyt on näkynyt. Tähän on ilmeisesti tulos lisäosana niin tämmönen niinku lipunmyyntisysteemi. Se voisi olla ihan hauskaa välillä mennä vaan lipun tarkastajaksi. Siellä on joku, lähtee just samaan aikaan liikenteeseen, kun mä olen vasta saapumassa. Siinä oli kans tyhjä lätkä, täytyy käydä sekin laittamassa. Thank you.
Näissä ihan kauheasti on aika seikkailla kyllä kesken kaiken. Sit jarru vähän pois ja kaasu taas täysille ja sit Marsdeniin. Tämä on kyllä siis niinku tavallaan yksi kivoimmista vetureista silti siinä mielessä, että tämä on niinku tämmöinen, missä joutuu koko ajan tavallaan tekemään jotain. Mutta mä luulen, että me vedetään tuonne seuraavalle asemalle ja sitten me lopetetaan, kun jatketaan seuraavalla videolla, koska tämä menee nyt näin älyttömän pitkäksi ja musta tuntuu, että... Oho. Musta tuntuu meinaan, että me ollaan oikeesti kohta vasta puolivälissä, että me mennään tonne asti. Tässä on nyt... En pystykään sitä katsomaan, mutta luulen, että... Olen ainakin, että tässä on vielä useampikin, että me ollaan noin puolivälissä. Edetään tänne seuraavalle asemalle. Voidaan kyllä melkein mennä tätä vauhtia. Tässä on ihan turha nyt lähteä kiihdyttelemään. Kun siellä tulee 45 mailin rajoitus ihan justiinsa. Tietenkin varmaan tässä on jonkinnäköinen ennakkoilmoitus, mutta on kyllä nyt tällä rataosuudella, ne on todella jotenkin semmoisia, että mä en kyllä ainakaan meinaa niitä nähdä. Onko se on punakeltainen? Ei kun se muuttuisi mun kohdalla. Ei se ollutkaan. Kyllä siellä on... Mitä? Tai se oli vihreä. Mä en ole nyt sitä... rajoitushommaa, kun nyt luulisin, että täällä... Ne on tommoset tosi epämääräiset kyltit, mitkä sen nopeuden tossa tavallaan. Tossa tulee 45. Niin, ei kun se muuttus nyt siihen 45, se... En tiedäkään, missä siinä olisi. Yleensä niissä on semmonen ennakkoilmoitus. Täällä tunnelissa ja ainakaan luulissa. Vai nyt me ollaan jo 60. Alueella, okei. Okay. Aika monen tunneli. Onkohan mä tämmöstä reittiä ikinä mennyt alusta loppuun asti edes? Kapinivalot ainakin.
Itse me tarvittiin olla menossa. Ui, nyt mennään muuten kovaa. Saanko mä sen nyt sinne Leedsiin? Vauhti ainakin tulee nyt tippumaan 40 ennen kuin ollaan tuolla seuraavalla asemalla. Tämä on muuten todella pitkä tää tunneli. Tälläkö luomutko nämä marker lightsit? Eikö näissä oikeasti oo niinku... Jaa, niin tää pitäis olla nimenomaan unisolated vai? Aika rajusti ylinopeutta täällä. Mä en nyt oikein tiedä, kummassa asennossa toi kuuluu olla. Nyt se olisi pois päältä. Jo ihan niin kuin senkin takia, että se valo palaa. Joku kyllä. Sitten on ne matkustajat saatu siitä kyytiin, joten mä luulen, että me päätetään tää video nyt tähän ja jatketaan nyt seuraavalla videolla sitten tää pätkä loppuun. Tää on nyt ollut semmoista sekoilua jälleen kerran, että oksat pois, mutta se on tältä erää. Morjestaan.